No niin, moikka taas kaikki, se on minä olen Hero Brangens, ja nyt palataan Terrariaan episodi 5. Ja sitten sä kuulit. Joo, eli siis, no niin, mä lopetan nyt tän episoden, ja me kuvataan tähän heti uusi, ja okei, moi. No niin, päivää siis, täällä on The Flerian. Ja jälleen me pelaamme peliä nimeltänsä Terraria Let's Play. Onks tää jakso 5? Joo. Viime kerralla me löydettiin spidereita ja tällaista. Ja nyt jatkaa tässä samasta paikasta. Undead Viking. Just se. Mä seuraan tällä nyt löytyy outo spideri. Se on kävelevä spidukka. Viime kerralla ei ollut näitä. Ota tää. Tuolla ne. Mä toiselle puolelle. Siellä on... Kiva juttu. Warp Spinner. Tässä tulee varmaan joku 100 jaksoa tulemaan vielä. Koska nämä meidän jaksot ei ole niin pitkiä, jotain 15 minuutin vielä 10 minuutin jaksoja. Joten näistä ei tule. Siis näitä tulee aika paljon. Niin kauan kun selvitään pelin päävoista. Tai jos me ei jaksetaan pelata niin kauan. No niin. Mut tarkoitus olisi päästä tappamaan pelin päävossi. Jos me hävitään, siis me yritetään uudestaan. Jos me ei voi tästä mitenkään, niin... Sit se on niinku rip. No hassu idea. Mä veikkaan, että et haluu kuulla sitä. Miks mä en haluis kuulla sitä? Kyllä mä oon kuullut sen ennenkin. Mut miks mä en haluis kuulla sitä? Haluuks sä nähdä sen? Joo, mä oon nähnyt sen. Okei. Mä oon pelannut sitä vastaan. Niin ja siis mä en sanonut vielä, että mä pelaan tällä hetkellä. Mä ihan väärän mobin. Mä spawnasin voodoo-demonin. Mitä se tekee? Se droppaa se jutun, millä spawnataan toi se... lihamuuri. Mä spawnasin sen. Ei käytä sitä. Joo, jätetään se vaan tonne rauhaan. Kato, tossa saa se pörrää. Tapetaan. Okei. Sitten me saadaan se itemi ja muut. No ei, no okei, ei mennä tonne. Ei. Mä kirjoitin vähän väärän. Tää on 5. episode vai? Joo. Oota hetki. Mä etin täältä. Toi pois. Nyt tästä mä löysin se. Sitten. Noi, mennään sinne kaivoksen takas. Joo. Mä vaan niin laitan nää. Varppaaminen kakkoseen. Niin sä näet mun ideani. Joo. Mine 2. Tuukse. Niin waiting. Joo. Meillä on 3 osaa vasta. Tää on 4. osa. Mulla tää on 5. Eiku meillä on vasta 4 osaa. Mulla on 5. Siis tää on 5. osa, mitä tällä hetkellä kuvaa. Tuuks sä? Tää on... Niin tää on vasta 5. osa. Niin. Tuuks sä? Joo. Mä vaan laitan noin. Okei, okay, no niin, siis no niin päivä, siis anteeksi, että tein... Autotan jo. Miten mihin mä tuun? Mine 2. Okei, okay, tää on mun idea. No,
Miksi teit noin? Älä please spawnaa koko ajan tän tavaraa, koska mulla on sovinnut olla kodmodeja tavaraa. Sä sanoit, että sä haluut nähdä sen. Minkä? Ja mä muuten itekin kuolin. Mä sanoin pelin pääbossi, mä en sanonut tota. Ei, kun sä sanoit, että sä haluut nähdä mun ideaa. En mä sanonut, että mä haluaisin nähdä sun ideaa. Ja sama. Sä muuten oo. Täällä on lammas. Kiva. Joo, ne. Tää on osa 4. 5. Häh? Joku niin 5. Tää on osa 5. Meillä on jo 4 osaa. Ja meidän tarkoitus tehdä 1 viikossa. Tai riippuu vähän. Tilatkaa Herobrinen kanava, se löytyy tosta alhaalta. Ja tilatkaa mun, jos et ole tilannut vielä. Mutta nyt jatketaan tätä peliä. Pelaamista. Te voitte kaikki tietenkin kommentoida, että pitäisikö meidän tehdä jotain tai olisiko meillä jotain, että onks niinku jäiks meillä jotain niinku tonne noin, että jos joku chesti jäänyt tai jotain. Jos olisitte nähnyt jotain, niin kertokaa ihmeessä, jos te löysitte jotain. Missä sä muuten olet? Mä olen täällä luolassa mainaamassa. Missä? Tepe, oot sinne. Okay. Let's go. And jatketaan tässä näin. Mainataan tonne jonnekin Netheriin saakka ja... Niin. Lopetetaan jonkun 5 minuutin päästä vai? Vastaamme aloitettiin. 10 minuuttia. Mä katon kelloa sit aina. Tehdään 15 minuutin osia. Okei. Nää meidän... Nää ei oo varmaan ollut nää meidän äskeiset mitä 15 minuuttia, mut... Nyt me aloitetaan tehdä 15 minuuttia. Me aloitettiin 5 minuuttia sitten. Ja 10 minuuttia. Niinku tiirehdissä tietenkään. Tää on hauskaa tää kuvaaminen ja tälleen. Mä en tiedä tästä mistään, että mä jos mä joskus ansaisin rahaa tai jotain tästä. Mä en tiedä tätä vaan sen takia, koska tää on hauskaa. Mihin sä olet menossa? Mä näen tuolla jotain siistiä juttu tuolla. Joo, kyllä mäkin näen, mutta sä et voi mainita sitä. Muuten... ei. Mikä on wormhole potion? Sillä voi teleportata toisen pelaajan. Joka samassa partissa kuin sinä. Ai joo, mä huomasin. Sitä voi käyttää niinku siis erikoistilanteessa, jos ei voi kirjoittaa tai jotain. Niin. Mut se pitää olla ottaa mapista aina klikata sitten vaan sitä pelaajaa. Me tarvittiin löytää uusi spider-ruola. Jep. Me löydettiin uusi spider-luoda. Mä heitän tämän boomerangin tänne. Mä clearaan hieman. Mä en nappa se alempi. Hajota. Tää. Hajota sää se. Mä laitan varpin, kato. Minkä vitsi vardi? Varpin. Varp. Niin. Vai spider kakkonen. Joo. Spiders 2. Itse asiassa on näköjään pelkkä spider. Täällä ei ole edes spidereita. Siksi on pelkkä spider. Hyvä vaan. Mä tuolla hehkuttaa juttua. No onko sinänsä niin kuota sitä? Oh, jumala! Meidän pitäis hetken päästä tulla saapua. Mitä tuolla hehkuu? Mä haluan nähdä. Missä? Täällä päin. Täällä hehkuu. Se on varmaan taas demonaistia. Onko sun valoa? Kiitos. Joo, se on demonaisti. Älä puhittele siitä, että sä menitit tonne. Tapa ponta. Tapa, mä en pääse pois. Noniin, jatketaan mainaa sitä.
turhan tästä kaivetaan, kun me on... Ihan pian mä clearan nopeasti vielä tästä. No? Ihan... Viisi. Oota, nyt tuli toinen vielä. Oota, ihan sekka. Tää on tosi tärkeet, hei. Tää on tärkeä paikka. Mitä vastaa? Missä mihin se tippus? Mutta siellä tappelet? Tää on tosi pahis, iso pahis. Mä nopeasti otan tän tästä näin. Oh my god, Lutno, niin nyt teepä. Äkkiä, kuolen pian. Näin oikeesti. Mä sain vaan starin. Fallen star. Mulla on nyt 4. Paljon nyt tartti? 4. 3. Panna. Huomenna on torstai. Tänään on keskiviikko. Me ollaan nyt keskellä viikkoa. Mutta koulu loppuu pian. Koska pian on perjantai ja laskettelu. Mm. Voi kuvata enää lisää videoita taas. Mm. Koska mun kone siis oli rikki justiinsa ja mä sain sen vasta eilen. Oi, mä veikkaan kuollaan. Se oli siis Jimsillä korjauksessa ja mä sain sen vasta. Mutta niin mä tiesin, että kuollaan, kun mä näin ton lampaa tuolla ylhäällä. Meidän pitää mennä alas, me päästään kohta Underworldiin. Että me saadaan Hellstonea, jotta me saadaan Innistää ja sitten me tapetaan kaikki. Jee, me halutaan Innistää, eikö niin? Onks tää vika episode, mitä me tehdään nyt te, perään vai? Mä teen ainakin tän jälkeen vielä yhden ja... No mäkin teen. ...lopettaakin. Popperi. Leati. No onks mulla tän kamaa, mitä mä voisin tehdä? Kultaa. Sä olit kultakruunun, jos mä haluisin tehdä. Kaan. Mä veikkaan, että me tarvitaan sä kyllä ainakin jossain vaiheessa. Toi tekee 13 makee. Haluutko sä paremman miekka? Juu. Opa. Purke. 12 melejä. Joo, ihan selvästi se on parempi. Mun 13. Mä tein kuulta miekka. Sen lisää lumi. Tää on tosi nopea. Mulla on melejäkin. Tää mulla on melejä täällä näin. Kauas ampuminen. No tämä. Nyt se ei mennä sinne heti sinne. Mennä vasta ensi jakso sinne alas. Okei, ja me ollaan siis kuvattu 5 episodea jo putkeen. Vai 6. Pian tulee 6. Ja me niinku laitetaan viikossa 1. Vai 2. Vai 3. Mä pistän tänään tulee siis 1. Mä uppaan tänään 1. Sitten ehkä ensi maanantaina. Ehkä maanantaina tulee 1 ja... En oo aivan varma. Mä teen ennen bossfightia varten tämmösiä aseita. Eli siis, okei, mä päätin, että jo, tänään mä uppaan 1 ja huomenna uppaan 1 ja ylihuomenna uppaan 1 ja... Mä uppaan muutaman kerran, niin kuin joka päivä. Mennään nytte. Juu. Ei mulla arpeet. Onko mulla arpeet? Oho, mä varpasin väärää. Mikä on? Teemme mun sit spider siellä. Se on Spider-Fox. Älä tuu vielä, mene sinne ja mä fightan ne zombeja vastaan täällä ulkoisena aikana. Okay. Noin. Täällä on Undead Weakling. Missä sä olet? Mä oon täällä... Spider kakkosessa. Ai, mä tipuin. Mä vähän feilasin. En mä paljon. Ehkä mä pahasti feilannan. Mä ehkä alan tekemään ehkä crazy, en mä crazy craftista välttämättä. Mutta jostain Minecraftista tai modpackista alan tekemään myös let's playtä.
Mä en tiedä, tuleeko Hero mun kanssa vetämään niitä. Jos Herolla toimii ja kaikki toimii, niin me ehkä tullaan kuvaamaan niitäkin. Ja me tulee kuvaamaan muutakin kuin Terraria yhdessä. Esim. Ehkä Lolia jossain vaiheessa tullaan. Kyllä me Lali jossain vaiheessa tullaan kuvaamaan Lolia. Ja mitäs muuta me tullaan kuvaamaan? Ehkä Minecraftia, jotain sekoilua Minecraftissa voidaan, esim. Burning. Me muuten lähiaikoina voi tulla Burning House, kun me pelataan sellaista Burning Mappia, jossa on sellainen talo, mistä tulee laavaa ja meidän pitäisi selvitä siellä. Tehdäänkö sitä heroissa vähässä? Ehkä. Ehkä jos meillä on aikaa, me aletaan tehdä sitäkin ja kaikkea. Niin. Juu. Niin ja sit vois tulla ehkä jotain nallepuh-pelejä me voitais pelata. Ja sit me voitais pelata Masa Mainiota ja... Ei oikeesti. Kultakala tappoi sut. Ihan normaali. Niin. Save Bird, Memory Lager. Mut joo, me voitais kyllä lopettaa tää tähän, koska... Joo, mä niin.